Meillä on tänään Bismarckä teepaita kilpailuja. Osa noita tein homma kävis liian kuivaksi. Tarvitaan baarista apuloita. Ja sitten lähdetään kastelua. Saako kastelu musiikkia? Saa kannustaa omaa suosikkiaan. Meillä oli vesilaskua maksettu, että aina mennä vaan. No niin, nyt rupes pelikirjasta. Sellaiset kännykät ja muut elektroniikkavälineet, että on poistettu taskusta. Voi olla vähän kosteita taskussa. Hetken päästä. Toivottavasti vähän muuallakin. Velkamiehessä paikka päässä on töissä. Mä sanoin, että on rankkaa kohdin, että sä pystyt edes käyttämään niin tätä hetkeä kunnon. Hoidu sä siinä. Ei, tässä. No niin, kun sä katsotin ennastia siinä, näyttää sitten vähän maaleja, kun sitä homma nyt laitetaan himaa. Se on sitten siinä, saako vittu musiikkia pikkusen alemmas?